Tänään meillä olisi testissä perheautoluokkaan sijoittuva uudistunut Mazda 6. Autossa hyödynnetään Mazdan Skyactiv-teknologiaa, jolla on saatu aikaan muun muassa kevyempi ja jäykempi kori sekä pienemmät päästöt. Lähdetään kokeilemaan, miltä uusi 6 tuntuu ajossa. Ajoasennon täällä saa helposti kohdalleen, ratista löytyy tarpeeksi säätöjä, penkki antaa hyvän sivu- ja reisituen. Yleisilmänä voisi sanoa, että tämä on aika tumman puhuva, mutta hyvin selkeä. Jos poljon tuntuma täällä on hyvä, niin on myöskin vaihdekepin toiminta. Tätä on helppo vaihdella vaihteita, ei tarvi arpoa aina, että milloin mikäkin osuisi kohdalleen. Ohjausta on tehostettu voimakkaasti. Tämä on tehty hyvin kevyeksi tämä ratin pyörittely. Tämän voimakkaan tehostuksen myötä ohjauksesta on kyllä kadonnut se paras tuntuma. Otetaan tuohon pitkään vasempaan vähän enemmän kyytiä ja katsotaan, miten 6 siinä kohtaa käyttäytyy. Pitkässä vasemmalla taittuvassa kaarteessa 6 menee hyvin tasapainoisesti, ei yli eikä aliohjaa. Auto lähtee luistaa, niin se menee hyvin tasapainoisesti. Etuvetosena autona kiihdytyksissä luonnollisesti pientä aliohjautuvuutta, mutta se puhtaasti johtuu ihan vaan vetotavasta. Ja oikea vasen yhdistelmässä hyvin tasapainoinen. Kääntyy kun lähtee rattia kääntää ja sitten kun luistaa, niin luistaa. Voisi sanoa, että lähestulkoon kylki edellä. Tuntuu, että paino jakama olisi lähestulkoon 50-50. Auton alusta tuntuu hyvin jämäkältä. Nyt tietysti näin talviliukkailla tästä ei saada kaikkia kapasiteettia käyttöön. Uskoisin, että tämä alusta riittää hienosti myöskin asfaltilla sporttisempaan ajoon. Mazda on puristanut 2-litrasta vapaasti hengittävästä moottorista 165 heppaa tehoja, 208 newtonia vääntöä. Ja missään nimessä moottori ei kyllä kaipaa turboahdinta. Tämä on hyvin terävä, käyttäytyy hienosti laajalla alueella, lähtee heti tuolta alakierroksilta jo vetämään. ESC-testiin kitkarenkaalla peilijäällä 55 kilsaa tunnissa. 6 menee hyvin nöyrästi, ei tee minkäännäköistä äkkiliikettä. Ajovakautus tekee koko ajan työtä siellä taustalla. Hyvin helppo käsitellä eri tilanteissa. Mazda 6 kanssa oli helppo päästä sinuiksi lyhyenkin tutustumisen jälkeen. Auto on hyvin miellyttävä ajaa ja käyttäytyy vielä tasapainoisesti ääritilanteissa. Ainoa, mihinkä mä vähän toivoisin parannusta, olisi vähän täsmällisempi ohjaustuntuma.